Tervehdys kaikille. Minä olen Pisaarissa kaikenpäin tarvittava takaisin Lego Star Warsin videogame läpipäluun pariin ja jumala mitkä siivet. Viime kerralla aloitettiin Revenge of the Sith chapter 1. Viimeiset 3 jaksoa on ollut aika lyhyitä chaptereita, mutta onneksi tämä chapteri tässä tulee olemaan hieman pidempi tai semmoisen nuoremmin pituinen chapteri. Aloitan takaisin Revenge of the Sith ja lähdetään kohti toista chapteria, joka löytyy täältä näin. Chancellor Imperial, eli kansleri vaarassa. Episodi 3, Revenge of the Sith. Chapter 2. Chancellor Imperial. High above the planet Coruscant, a deadly battle rages between Separatist forces and the Army of the Republic. On the Separatist flagship, Count Dooku and General Grievous hold Chancellor Palpatine captive. Crashing their Jedi starfighters into their main hangar, Obi-Wan Kenobi and Anakin Skywalker are surrounded by hostile droid forces. Elikkä samantien kun alukset syöksyy hangariin, niin Kenobille tulee paha olo ja Anakin on sille, että mitä ihmettä, mullekin tuli hirveä hedari tosta. Siinä ovat Kenobi, episodi 3 ja Anakin Skywalker. Anakin on tosiaankin tommonen musta hansikas tuossa oikean käden kohdalla, koska hänen käsi irrotettiin viime elokuvassa. Puhdistetaan kaikki rahneat Anakinin aluksesta. Ja mitään muistikuvaa, mistä tämän pelin soundtrack oikein on. Mut kai se tulee tekemällä selväksi sitten, että mikä teme täällä alkaa soimaan. Kuitenkin episodin 4-6 soundtrackia tässä chapterissa kuitenkin on. Siellä odottaa General Grievous, tuo Kalis-rotuinen Kyborgi, joka on pahamaineinen Jedin tappoja, tappanut useita Jedejä, useita kloonisotilaita, vähempiä Jedejä, vähempiä klooninimiä, perhana murhaaja. Ja nyt hänet saadaan viimeistään tässä episodissa kiinni. Ja generaali Grievouksilla on paljon parempaa actionia kloonisodassa, kannattaa katsoa se TV-sarja. Pelkästään tämä leffa ei kerro hänestä paljon mitään. Sieltä tulee security-droideja. Tämä on episodi 4 soundtrackia. Ei nyt herää muistikuva, että mistä kohtaa tämä musiikki on. Taitaa olla sieltä Death Starin sisäpuolelta ihan vaan. Episodista 4. Tosiaankin original trilogi on sitten tämän jatko-osa Let's Play, mutta sitä ei nyt vähän aikaa ole tulossa. Koska paljon muita projekteja tahdon tehdä ennen original trilogia, enkä mä oon niin kauheasti edes original trilogin perään, koska pidän tätä enemmän hauskempana pelinä kuin sitä. Ja sitä paitsi original trilogi on paljon pidempi. Siinä on tosi paljon tekemistä ja ne jaksot on kaikki ihan legit, tulee olemaan varmaan puolituntisia Let's Play-jaksoja, että aika voimaa vievää ja paljon tilaa tältä koneelta myöskin menee, mutta onneksi on ulkoinen kovalevy olemassa, niin sillä saa, sinne saa tungettua kaikenlaista. Ja tuota, pitäisikö nämä kaikki vaan avata yksinkertaisesti vai nouseeko ne automaattisesti? Tähän pitäisi olla aivan kaikki nyt kohillaan, että noi ovi aukeaa. Ovi määräksi. Ja sisään vaan. Toidit ne vaan odottaa meitä niin innokkaasti, tahtovat meidät hengiltä. Dramaattinen musiikki soi. Täällä on voimageneraattori ja niin tässä oli elokuvassa oli ainakin vettä. Että jos tulee tuohon pienenkin vesi tai polttoaine liikahtaa tuohon sähköpylväisen ja räjähtää hirvittävä paukku. Tonne pääsee nostaa tuolla vetoköydällä aseen kanssa, joten minulla ei ole siihen pääsyä. Taas Anakin välillä siihen, siellä on parempi lähestyminen asioihin. Supertaistoutroiden vielä kans. Nyt loppuu. Noin. Anakin muistuu todella voimakkaaksi jediksi sitten episodin 2, että nyt hän on ihan niinku mestariluokan jedi ja hänelle ei enää ryttyillä. He has become strong Jedi. Se vähän pelottaakin meitä, hän on spoilers doilers. Mutta
meidän pitää hoidella tuolta yläpuolelta. Dramaattinen musiikki saa minut hermostumaan. Ei nyt oikeesti, mutta kumminkin. Complete Sagassa sitten korvattiin tämä soundtrack ihan oikealla pelin soundtrackillä, kun ei mun alas pitänyt mennä. Noin. Avataan sportti. Tulee vaan. Saammeko? Noin. Sinne meni. Täällä on hiluja. Ja minä otan hilut, koska sieltä tulee aivan järkyttävä määrä näitä minikit studeja täältä farmaamaan sit joka kerta kun pystyy. Tuonne ei mennä hyppimään, koska tuolta sitä minikittiä ei saatu. Mitä tässä täällä puolella on? Onks ihan sama kummasta reilistä mä menen sisään? Ja onko täällä päässä kenties tuo... Mennään takaisin. Minua ahdistaa. Jee! Yeah. Tässä on outoa materiaalia. Oh yeah! Yeah! Nice! Kiva tunneli. Anakin ei varmaan satu, kun pomppii täällä. Oh yeah! Nice! Okei, se on varmaan ihan sama, missä me ollaan. Oi, ja Anakin tappoi kaksi droidekkaa yhdellä valomekan sivalluksella. Ei siitä, mestari. Jos mestarillekin vähän actionia. Ei hän jää pelkästään kakkoseksi. Ja tuttu ääni, siellähän on R2. R4P17 tämä... Obi-Wanin droidi menehtyi tuolla avaruudessa. Bastroidit, eli sahatroidit menivät ja vetivät sen riekaleiksi. Oikein se on siis ihan sama kummasta reaalista mä olisin tullut. Se on se ihan sama. Mutta täällä odottaa parit ovet, joista voi avata R2, voi avata tämän. Saada jotain minikittejä tästä levelistä, muuten täytyy kaikki mennä postgameissa keräämään. Ja läpipelun loppuvaiheessa tulen sitten kertomaan, että mitä... Miten hoidetaan nuo minikitit? Mulla on siihen suunnitelma jo keksitty, että sellaista. Ensimmäinen minikitti saatu tästä paikasta vasta. Mut mä en tiedä, kuinka pitkä tää chapter tuolla, koska mulla ei ole mitään muistikuvaa, kuinka pitkä tää on, mutta... Menkööt nyt niin kauan, kuin saa mennä. Ja täältä tulee hilut mukaan. Se räjää tää tonne. Noin. Nyt räjähti luukut. Ja tultiinkin vähän ylemmäs. Ei tässä tullut mitään siirtymää, niin fiksua peli. Sitten täältä löytyy minikitti täältä reaktorikuilusta. Ei oo kovin syvä reaktorikuilu varmaan, jos tuolla on toi... Kovin syvä, jos tuolla on tuo... Ja täällä ei oo mitään, se vaan on tossa. Musta tuntuu, että tähän tulee jälkeenpäin noi puhaltimet. Sitten meidän pitää aktivoida ne. Niin kuin vähän arvelinkin. Mun minikitit. Tai ei minikitit, kun studit. Mun rahat. Krediitit. Tasavallan krediitit. On lopussa. Mestari, lainaa rahaa. Meidän mittaa täyteen. Ja se oli siinä. Easy peasy, lemon squeezy. Ja niin... Mä haluan tuon. Sä et uskokkaan, mestari, kuinka paljon minä haluan nyt tuon minikitin tuolta. Ei me saada sitä kummiskaan. R2 voi saada sen. Se voi lentää. He can fly, you know. Mutta R2-hän voisi hoitaa sen, sehän pystyy lentämään. No ei hän pystynyt. No ei hän pystynyt. Kyvytön droidiapulaiseni. Et pystynyt edes lentämään tuonne.
No annetaan se olla, sitä ei nyt saada. Jätetään se, mennään eteenpäin, turhaa aika kulutetaan. Ja täältä löytyy kansleri itse. Ja sieltä tulee itse Gravy Dogu haastamaan meidät Remotsiin. Dogu on kyllä kohdattu kloonisodan aikana useita kertoja, että ei ole... Ei pitkään aikaa sentään, mutta leffat ignoraa kaikki sarjat, joten... Päästä irti. Ah! Nyt Anakin... Sinne meni. Dogu on tällä kertaa vähän vähemmän lifea. Ja tässä taas tiimeilyksessä vain Anakin haastaa käytännössä Obi-Wanin loppuun asti, koska Obi-Wan loukkaantuu. Tällä kertaa. Hänet meinattiin murskata niin kuin Anakin episodissa 2. Mutta Yoda ei ole täällä aluksella, ei tule olemaan estämään asiaa. Kansleri tosiaan Palpatine on kyseessä ja hän on senaatin ylijohtaja, eli ylikansleri. Hän on siis Nabusta kotosi oleva herrasmies ja esiintyi jo ensimmäisessä toisessakin elokuvassa ja toimi senaatin uutena vetäjänä sitten, kun ykkösessä kansleri Valorum epäonnistui pitämään senaatin senaatin luottamusta, niin päätettiin niin vetää uusi vetäjä sitten tälle koko hommalle. No mikä järki tässä nyt oli? Räjähtää Tuusan nuuskaksi. Kansleri, älkää pelätkö. Me vapautamme teille, mutta ensin meidän pitää leikkiä vähän räjähteillä. Mukana räjähtää tuota Dogua varten. Voi olla. Sinne meni Dogu itse. Sitten muutama droidit nurin. Menepäs nyt siitä. Onkohan täällä jotain? Täällä on mitään muuta löydettävää näissä huoneissa. Mutta tässä on räjähde. Hyvä. En ottanut penaltia. Tehdään yllätyshyökkäys täältä Dogun päälle. Ja viimeinen niitti Obi-Wan. Sinne meni. Ja nyt Anakin katkaisee Dogulta toisen käden ja katkaisee hän päänsä. Oikeastaan leffassaan katkaisi molemmat kädet sitten pään. Ja siinä on kansleri Palpatine. Hän on vaan tämä vanha herras. Mä oikeasti luulin, että hän on nainen. Mutta sitten hän olikin mies. Ja jälkeenpäin sanoin, että oh, kuinka typerä mä oikein olin. Hän olikin mies. Minä luulin häntä vanhaksi muoriksi. Mutta nyt meillä on kansleri täällä ja nyt äkkiä kansleri. Meidän täytyy päästä pois täällä. Hän ei tosiaankaan ole minkään näköinen voimahahmo, että hän ei osaa. No käytännössä niinku Anakin ei siis osaa mitään muuta kuin ehkä mennä luukuista. Mutta Palpatine ei mene luukuista, koska on vanha herra, hän ei jaksa. Hänellä enää, hän ei taivu. Doesn't bend anymore. Not bending over. Sitten vähän nilkutetaan tänne suuntaan, että mitä täällä oikein on. Minikitti ainakin helisee niin pirusti. Siellä löytyy minikitti kolmonen. Sitten etuo kohti komentosiltaa ja täältä tulee tuomion aita. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, että mitä tässä tulee sattumaan. Toivottavasti tässä on minikittiä matkaa, koska muuten on itsenäinen paikka. Hyvä aika sentään. Päästiin maaliin. Tuota seinää ei vissi ollut edes leffossa. Nyt toi valli menee takaisin. Jostain te löytyy minikittikin. Matkaa varrelta. Sitten se tuleekin takaisin, niin sitä äkkiä takaisin juostaan. En nyt enää tule sieltä. Mennään näkkiä ne, kun se seinä muuttaa mielensä ja päättää muskata mennä toisen kerran.
Siltä kutsutaan seinän vastaiskuksi sitä Star Wars-leffaa. Vaarallisin asia, mitä ihmisen voi tappaa, on seinä ja puristuksiin yök. Mikä kohtalo. Menepäs nyt siitä kynnyksen yli Obi-Wan, niin päästään joskus eteenpäin tässä. Päästään joskus kotiinkin tänään, eli tässä tapauksessa päättämään jaksoa. Mikään kiire sinänsä ei ole, mutta nämä chapterit on kyllä pitkiä tässä kolmosessa, niin täytyy se antaa vähän anteeksi. Mutta ainakin hiluja tullaan saamaan tästä levelistä, että siitä ei ole mitään pelkoa. Sieltä luvusta tapahtaa kans pirusti hiluja. Sitten äkkiä R2 tästä lävitse, koska hän kestää kuumat sauhut, niin sanotusti. Tuosta luukku auki, että pääsee herra Palpatinekin siitä, kun vanhus ei pysty hyppäämäänkään. Sieltä räjähtää toi, saadaan minikit nelonen. Sitten, onko täällä mitään mainitsemisen arvosta? Ei ole. Täällä hangarissa palaa punaiset valot, koska täällä hälytys, Dooku on tapettu. Ja ainoa separatistijohtaja, joka on kyvykäs johtaman droidiarmeijan jäljellä, on kenraali Grievous itse. Ja hän odottaa täällä lippulaivan päädyssä ja katsoo actionia täällä eturivin paikalta. Tappakaa heidät! Grievouksella on myös todella hyvä ääni. Droidien ääni näyttelee ja vetää hänen äänensä. Ja nyt Grievous pakenee pakokapselilla kuitenkin toiselle planeetalle, ja me jahtaamme häntä ensi kerralla. Nyt bodyguard-droidit, eli magnaguardit, ovat tässä. Nämä ovatkin tämmöisiä taitavimpia taistelijoita. Näitä Grievouksen henkivartijoita niin sanotusti. Kovia tappelijoita. Sinne hajosivat kaksikko. Onko tuolla edessäpäin yhtään mitään? Edessä meidän täytyy hidastaa tämä lippulaivan törmääminen Coruscantin pintaan, koska tämä alus törmää tuonne Coruscantin maan pinnalle. Ja sitten meidän pitää nyt kaiken voimin pistää kaikki jarrut päälle, että ei tule hirvittävää impaktia tuolla sisäpuolella, ja täällä odottaa droidiarmeija. Security-droideet, ei oli vähän ikävä. Näillä on uusi design, vai onko se samat designit, en muista. Minikitti on täällä. Numero femma. Onko tää toisella puolella sitten kanssa? On, 6. minikitti. Sentään tuli muutama minikitti ainakin kerättyä, jos ei muuta. Ja enää täytyy vetää vivut alas, ja onko se siinä sitten? Sitten vielä muuta. Ei, kun se oli siinä. Äijät pistävät jarrut päälle ja nyt niin kovaa vetää Anakin ja hakkaa nappuloita ja kansleri menee tuolin taakse piiloon. Ei tästä tuu mitään. Hirveä kolari. Mut onneksi alus jarruttaa sopivasti tuonne lentokentälle ja kaikki tulee ulos sieltä ja Obi-Wan voi pahoin. Ja siinä on Mestari Windu 3. episodin osussa ja kloonit on myöskin vaihtaneet armoriansa tähän elokuvaan. Obi-Wan Kenobi-episodi 3 avataan tästä, samalla myöskin Anakin Skywalker Jedi sekä kansleri Palpatine avataan tästä hahmoiksi. Superkitti tulee täyteen, ja ollaan suoritettu 13-17 saavutettavia paloja. Studit vievät meidät 381 000, ja meidän alus tässä tulee olemaan tuo... Nyt et sä tuu mieleen, mikä alus toi olisi, mutta joka tapauksessa Chapter 2 on suoritettu, ja ensi kerralla meitä odottaa Revenge of the Sithin 3. chapteri, jossa me mennään jahtaamaan tuota generaali Grievousia. Oikein paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta, toivottavasti nähdään ensi kerralla seuraavassa Lego Star Wars Video Game läpipelun jaksossa. Oikein paljon kiitoksia taas katsomisesta, ja me nähdään ensi kerralla seuraavassa jaksossa, jos on mun puolesta morjentes!